tuossa on melkoisen paksu. Siinä on vähän lahoamaan tuosta pinnasta. Täällä on mukava rauhallista. Paitsi se yksi vai retkeilijä tuli tuossa vastaan, nainen. Musiikki pauhasi kännykästä. Sitä täällä ei oikein hirveästi kaipaa mitään musiikkia. Täällä on luonnon äänet. Tuulen suhina puissa. Ei täällä oikein mitään nyt kuulu. Joku talitiainen tulee. Ääntä. Polku on vähän juurakkoinen. Ei ole sorastettu eikä tasoitettu. Tai suhteellisen helppoa tästä mennä. Ei ole pahimmasta päästä polkuja. Siinä oli pitkä pala pitkoksia. Siinä on pitkästi suota. Kilometri ainakin. Puu rysähtänyt. Siinä on kyllä paksu puu kaatunut. Paljon tässä näitä lahopuita. Isoja ollut.
Vähän on lakkoja näkyy täällä. Tuossa oli oikein lakkoja paljon. Raakeleita aika paljon.